Nyt lähdetään hakemaan tarinaan sellaisia valokuvia, mitä sinne halutaan, mutta mitä ei välttämättä löydy omista kuvapankeista. Ensimmäiseksi mennään tällaiseen osoitteeseen ja palveluun kuin www.flickr.com. Tämä on tämmöinen palvelu, mihin ihmiset tuovat valokuvia, ja osa niistä on sellaisia, mihin tekijä on antanut luvan käyttää niitä edelleen esimerkiksi tarinoiden osana. Ensimmäisenä klikataan täältä auki kohta Search. Ja ennen kuin tehdään mitään sanahakua, otetaan vielä täältä vaihtoehdoksi Advanced Search. Hakusanat kannattaa yleensä kirjoittaa englanniksi, koska sieltä tulee useampia osumia kuin suomenkieliselle vastaavalle sanalle. Näitä voi kokeilla itse. Sitten haetaan tällä kertaa esimerkiksi kuvia ja videoita. Ja se, mikä on tärkeää, on, että mennään etsimään kuvia, mitkä on lisensioitu tällä Creative Commons-lisenssillä. Eli tekijä on antanut luvan käyttää näitä kuvia. Ja vielä pitää ruksata tarkempi asetus, eli halutaan nimenomaan kuvia, mitä voidaan muokata edelleen ja minkä varaan voidaan nyt rakentaa sitten esimerkiksi sitä tarinaa. Sitten valitaan Search ja saadaan roppakaupalla junankuvia. Niitä on täällä useita, eli täältä alhaalta pääsee katsomaan, mitä vaihtoehtoja siellä on tarjolla. Ja kun löydetään kuva, mitä halutaan katsoa vähän tarkemmin, klikataan sitä ja se kuva tulee tähän isompana näkyviin. Ja sen jälkeen kuva voidaan ladata myöskin omalle koneelle. Eli täältä hiirtä oikealla klikkaamalla saadaan näkyviin koko vaihtoehdot. Otetaan sieltä nyt se paras koko ja sen jälkeen tänne tulee auki tämä mahdollisuus, eli ladataan tämä originaali kuva tästä omalle koneelle ja edelleen liitettäväksi sinne tarinaan.